Jeesuksen Kristuksen rakkaani lasten kasan ovat kuin kimmeltävät tähdet ytaivaalla. Jokainen veistä ainutlaatuinen ja arvokas. Heidän naurunsa on kuin musiikkia, joka täyttää sydämet ilolla ja toivolla. Nämä lapset, täynnä uskoa ja viattomuutta, ovat järjestäytyneet kuin kukkiva niitty, joka tuo veriä elämään. He oppivat rakastamaan ja kunnioittamaan toisiaan, aivan kuten Jeesus opetti, ja heidän sydämensä ovat täynnä rakkautta. Kun katsoo näitä nuoria, näkee tulevaisuuden lutauksen. He kulkevat yhdessä, käsi kädessä, haasteiden ylitse, kuin voimakas virta, joka ei koskaan pysähdy. Heillä on kyky nähdä kauneus ympärilleen, luonnon ihmeitä, ystävyyden lämpöä ja elämän pieniä iloja. Heidän sydämensä ovat täynnä kysymyksiä, uteliaita mieliä, jotka etsivät totuutta ja valoa. Yhteisön voimalla lapset ovat vahvistettuja. He oppivat jakamaan, tukemaan ja puolustamaan toisiaan, sanoin ja teoin. Rakkauden ja armon järjestelmä kasvattaa heitä kuin suuri puu, jonka oksat ulottuvat korkealle taivaalle. Tämän puun juuret ovat syvällä, sitoutuneena arvoihin, joita Jeesus opetti, ystävyys, anteeksianto ja toivon tuominen pimeään maailmaan. Lopulta Jeesuksen Kristuksen rakkaani lasten kasan on yhteyksien verkosto, joka tuo yhteen erilaisia sydämiä. Jokainen lapsi on osa suurempaa suunnitelmaa, ja yhdessä he luovat kirkkaamman, rakastavamman tulevaisuuden, joka heijastaa Kristuksen opetuksia. Heidän matkansa on vasta alussa, mutta toivon kipinä loistaa kirkkaasti.